Mieleen vaikuttamisen mekanismit, aivokuvantaminen, neurotieteet ovat tällä hetkellä poikkitieteellisesti kansainvälisen tiedeyhteiskunnan mielenkiinnon kohteena. Yhä enemmän satsataan rahaa ja voimavaroja näiden asioiden tutkimiseen. Ja sehän on luonnollista, koska kaikki vaikuttaa kaikkeen. Ihminen on kokonaisuus. Mieli ja keho eivät kulje erikseen täällä ja täällä, vaan kaikki on yhtä ja kaikki vaikuttaa kaikkeen. Ja sen takia sairaaloissa, yliopistoissa, jopa markkinoinnissa, USAssa esimerkiksi monissa yliopistoissa tutkitaan neuromarkkinointia, niin käytetään näitä mieleen vaikuttamisen mekanismeja, joista tietysti tärkeimpänä on hypnoosi, rentoutus, mindfulness, meditaatio, mielikuvamenetelmät, etc. On saatu hyvin merkittäviä, hyviä, rohkaisevia tuloksia. Kun luet niitä tästä sivulta, niin huomaat, miten ne vaikuttavat, miten merkittäviä ne ovat, ja saat lisätietoa sieltä. Toisaalta olisi aika ihmeellistä se, että hypnoosi, mielikuvamenetelmät, rentouttuminen eivät vaikuttaisi ihmiseen, koska suggestiot vaikuttavat suoraan aivoihin, mikä voidaan siis tietokonekuvanteilla hyvin todentaa. Ja tähän perustuu nimenomaan hypnoosin merkitys. Pystytään saamaan sama vaste siellä aivoissa, sama aktiviteetti, kuin asia tapahtuisi todellisuudessa. Mutta mikähän ei tapahdu näin vaan tässä. Ei maailmassa ole olemassa yhtään asiaa, jolla kaikki voidaan parantaa. Mutta jos ihminen on motivoitunut, hän haluaa oikeasti ja aidosti päästä vaikkapa tupakasta eroon, niin silloin hypnoosi on mitä parhain apuväline auttaa ihmistä tämän tavoitteen saavuttamiseksi. On tosi hieno nähdä, kun ADHD-poika pääsee lääkityksestään eroon ja nämä oireet jäävät kokonaan pois. On hyvin palkitsevaa nähdä, kun anorektikko alkaa syödä yhden ainoan NLP-työskentelyn jälkeen. Käytän myös paljon NLP:tä, rentoutusta. Totta kai ne on osa tätä valikoimaa. Aina kannattaa katsoa, mikä on kenellekin se tärkein ja juuri se oikea tapa. Jokaisella meistä on oikeasti ja aidosti oikeus onnelliseen, tasapainoiseen, hyvään elämään. Ja kaikki se on sinun sisälläsi. Sulla on voimavarat. Mutta aina meillä ihmisillä ei ole niitä keinoja. Ei ole vaan välineitä. Ei jaksa. On väsynyt. On turhautunut. On poikki. Silloin tarvitaan ammattilaisen apua. Silloin on hyvä tulla hypnoosiin, hakea rentoutusta, jotain muuta, itselleen sopivaa. Vai oletko tyytyväinen juuri siihen, mitä nyt on? Sinä päätät. Näinhän se elämässä on.